Panostajan johdon foorumi on yhteinen päivä, jossa kokoonnutaan kiinnostavien teemojen ympärille ja tavataan konserniyhtiöiden ihmisiä. Tänä vuonna meidän teemana oli aivot ja ihmisen hyvinvointi, vastuullisuus ja tekoäly. Kaikki nämä teemat on asioita, joista keskustellaan hyvin paljon. Ne on akuutteja monelle meidän konserniyhtiölle. Johdon foorumin kaltaisissa tapahtumissa ehdottomasti paras asia on verkostoituminen, kollegoiden kanssa juttelu, ihmisten tapaaminen, ajatusten vaihtaminen. Se on tällaisten tapahtumien ehdoton tärkein merkitys. Panostajafoorumit, johdon foorumit on siinä mielessä tärkeitä, että mä oon nyt 2 kertaa ollut mukana ja molemmilla kerroilla on ollut erittäin hyvä ohjelma. Ajankohtaisia asioita, hyviä puhujia, hyviä asiantuntijoita. Tämän vuoden johdon foorumissa niin erityisesti tämä vastuullisuusnäkökulma ja tämän toisen päivän puheenvuoro oli erittäin innostava, että vähän uutta kulmaa siitä, että millä tavalla vastuullisuus, viestintä, markkinointi liittyy yhteen. Eli ei pelkästään sitä raportointivaatimusta ja sen täyttämistä, vaan ihan aidosti, että millä tavalla sillä voidaan tehdä vaikutusta ja myöskin viestiä siitä vaikutuksesta joko yhteistyökumppaneille, sidosryhmille tai kuluttajille. Eiliseltä jäi erityisesti mieleen aivotyöstä se, että meidän aivot tarvitsee tylsyyttä. Meidän pitää oppia olemaan uteliaita ja se auttaa meillä sitten myöskin muistaa asioita paremmin ja tekemään parempia päätöksiä muun muassa. Tekoälyn osalta meillä on oma tekoälyohjeistus luotuna viime syksyn aikana ja tekoälyluento toi vahvistusta niihinkin ajatuksiin ja ehkä vielä siihen, että kuinka sitä kokonaisuutta pystytään tehokkaammin paremmin hyödyntämään omassa tekemisessä ja sitten taas toisaalta kaupallista. Tekoälyluonnon aikana jäi yksi asia erityisesti mieleen ja se oli tällainen tekoälyn laajempi käyttö ohjelmistokehityksessä. Me käytetään, mutta siinä oli ajatus, että sitä voitaisiin käyttää hyvin paljon laajemmin kuin mitä me tänä päivänä käytetään. Ja se me tullaan joka tapauksessa tutkimaan nyt Scranolla, että mitä se meillä sitten käytännössä olisi, jos me sitä lähdettäisiin viemään eteenpäin. Panostajan johdon foorum tapahtumat on tosi hyviä ja innostavia, eli siinä pääsee hetkeksi pois siitä arjesta ja hyviä luonneitsijoita. Osa asioista on sellaisia, jotka jopa voi johtaa ihan käytännön asioihin, mitä viedään eteenpäin yhtiöissä. Mutta iso asia on se, että pääsee keskustelemaan muiden yhtiöiden johtoryhmien kanssa ja yhteisiä haasteita ehkä taklaamaan. Mutta kyllä nämä puheenvuorot on hyvin innostavia.